Onko se nyt hyvisin? Nyt on hyvä. No. Noniin. Rakkaat Lentävän Poron ystävät, tervetuloa tänne Lentävän Poron teatterin salaiseen varastobunkkeriin. Täällä on Risto Olenius ja meikäläinen Jokisen Jussi. Ja ajattelin muutaman kysymyksen kysyä Ristolta Nelostie-näytelmään liittyen. Ristohan näyttelee Nelostie-näytelmässä ja olet ollut meidän touhussa mukana jo viime kesästä lähtien. Veitikko-näytelmästä. Kyllä. Siinä pääsi käymään jotenkin niin, että sinä olit sitten myös syksyllä meidän Pokaamisen lyhyt oppimäärä musikaalikomediassa ja sitten sinä muutit Rovaniemelle. Mistä tämmöinen muutos Tampereelta Rovaniemelle? No kyllä se lähinnä siitä johtuu, että täällä oli oikein mukavaa porukkaa ja osaavaa innokasta tekijää, joiden kanssa on kiva ja helppoa tehdä, niin siitähän se ajatus sitten syntyy. Kyllä vain, ja Rovaniemi on mukava paikka asustella myöskin. On, varsinkin talvella. Kyllä. Ja nyt ollaan lähdetty Nelostie-komedian äärelle, asfalttikomedian äärelle, ja sinun roolihahmo on tuo Soikko. Minkä tyyppinen asfalttimies Soikko on? Soikko on vähän semmoinen veijarimainen jekuttelija, mutta mä haluan ehkä pitää fokuksen itsestään vähän poissa tietyistä syistä, jotka saattavat ehkä selviytyä näytelmän aikana. Ja miten se nyt sanoisi? Hyvä semmoinen supporting act vähän niin kuin näille räikeimmille personille. Voisiko sanoa, että ehkä on vähän niin kuin tyypillistä näille Nelostien hahmoille, että niillä on vähän semmoinen salattu menneisyys siellä, joka sitten vuosikymmenten aikana kun porukka hitsautuu yhteen ja muodostuu semmoinen asfalttityömiesten perhe siihen, niin paljastuu sieltä pikkuhiljaa. Joo, kyllä se pintamateriaali siinä asfaltissa alkaa pikkuhiljaa hapertua, niin jos ei sitä päällystä uudelleen, niin sieltä alkaa paljastua alta asioita. Kyllä. Mitkä on sinun päällimmäiset fiilikset Nelostien näytelmästä ylipäätään? Tosi kivaa on ollut tähän saakka ja luulisin, että jatkossakin. Teksti on mielenkiintoinen, omalaatuinen ja jotenkin semmoinen kuitenkin helposti lähestyttävä. Ei ehkä taas perinteistä kesäteatterimateriaalia, mutta siihen on totuttu täällä Lentävän Poron teatterin touhuissa. Porukka on mahtava, helppo tehdä töitä täällä näiden kanssa. Kyllä. Allekirjoitan itsekin kaiken kyllä, mitä sanot sekä näytelmästä että porukasta. Meillä on mahtavat tyypit. Siinä mukana kollegani Suoperven Jonne, mukana Seppo Rintamäki, vanha konkari, Liisa Penttilä, toinen konkari, joka on myös Lentävän Poron jutuissa näytely aiemmin ohjannut meidän ensimmäisen käsikirjoitetun jutun Piplia, sekä Niemelän Pete, joka tekee nyt näyttämödebyyttinsä tässä näytelmässä. Näin on. Lähetään terveisiä Peteelle sinne. Terveisiä Petelle. Mahtavaa. Esitykset jatkuu kauppayhtiön sisäpihalla Rovaniemellä aina tuonne 13. päivä elokuuta saakka ja sitten syksyllä vielä syyskuussa Ylleksellä 6. päivä 21. päivä touhutaan Nelostien parissa. Saa nähdä, miten hihattomissa paidoissa tarjotaan siellä Ruskateatterissa ihmisen ringissä. Kyllä. Mielenkiinnolla odotan. Kiitos Risto. Kiitos Jussi. Nähdään illalla esityksessä. Nähdään. Morjes. Morjes.